Morjesta. Tänään olisi vuorossa laturipäivitys Puntoon. Eli tässä on Punto vakiolaturi, Denson 120 amperinen. Ja tässä on Denson Hairpin. Eikä tämmöstä kehittyneempää teknologiaa oleva laturi. Näitä on 180 amperista. Oliko 250 amperia. Eli tämä on se isoin Hairpin, minkä saa. Ei näissä koko eroa kumminkaan ihan älyttömästi ole, mutta tämä painaa ei ihan puolta enempää, mutta huomattavastikin enemmän. Ja on tää nyt kookkaampikin tietenkin. Jonkin verran. Mä otin tämmösen samanlaisella kiinnityksellä oleva. Tai suurin piirtein, niin saa kohtuu helposti se vakiopaikalle laitettua. No minkä takia mä valittiin justiin tämmösen laturi? No, tää on niin paljon kehittyneempi kuin tämmönen vanha-aikainen, että ei tässä oikein niinku muunlaista kannata käyttää. Ja ne on näitä justiin, näitä Denson Hairpinejä. Justiin kaikki nämä tehokkaammat laturit tai mitä nyt myydäänkään, Mekmanit sun muut näitä, mitä näitä nyt kaikkia on, niin ne on just siinä näitä Hairpinejä kaikki. Sen takia, koska nämä on parhaita latureita mitä saa. Tämä oli sitä, tää lukeekin takana mistä tää oli. Tää on kohtuu raskas tämmönen pieni möltti. Tää on siis purkuautosta. Tää oli Grand Cherokee-stä. Oliko tää 2016 vuoden autosta tämä. Eli tää on kohtuu uusi laturi ja tämmönen maksaa noin 100 euroa. Sitten kun ostaa tämmösen NS parempana, vaikka se on käytännössä justiin sama, ehkä tää hihnapyörä voi olla vaihdettu ja sisälle ehkä jotain parempaa osaa, mutta mä nyt kerron kohta vähän tarkemmin näistä. Ja niillä on hinta semmonen 500 euroa ja tämä on käytettynä 100 euroa, niin ihan älytön se hintaero. Ja kun tämmöisen pystyy rakentamaan ihan itekin sitten, niin kuin tehokkaammaksi jos tahtoo. Tämmöisen laturi. Käydään nyt katsoa seuraavaksi vähän, että millaisia osia tämmöisiä on saatavilla ja minkä näköisiä näitä ylipäätään on saatavilla ja sun muuta. Elikkäs täällä on tämmönen katalogi oikein löytyy. Tää on 2017 vuodelta. Ei täältä saa nyt. Täällä näkyy kaikki osat mitä on saatavilla näihin Denson Hairpineihin. Täällä on aivan nämä kaikki. Eli tässä on näitä kuoria. Nämä on niitä laturi hihnapyöräpuoleisia nämä osat. Mikäs näistä nyt tässä mulla sitten on? No ei nyt äkkiseltä löydy ainakaan, mutta tuota. Tämä se tuo. No siinähän se olikin. Eli tää on se isompi koko, nyt on kahta kokoa, 128,5 ja 138,5. Tämä on justiin se mun, mikä tässä nyt on. Saan 80 amperia. Näköjään tää on tänne merkattuna ilmeisestikin. Mutta tähän muista oli, kun mä ostin, niin se oli merkittu 220 amperia tai jotakin, mutta näistä lähtee järjestämään se 250 amperia pihalle. Mutta juu, täällä on kumminkin aika paljon kaikkea tämmöistä sälää näihin saatavilla ja näitä saa ostettua sitten. Saa tilattua netistä. Mutta nämä nyt ei meitä nyt niin hirveästi kiinnosta. Tässä on näitä rullia.
Näitä on vaikka minkälaisia. Ja tässä on näitä kiinteitä. Näissä on ne laakerit ja nämä on kiinteitä. Täällä on staattoreita. Eikä näistä siis saa kasattua semmoisen minkälaisen tahtoo. Roottoreita, kaiken näköistä osaa näihin löytyy. Mutta meitä nyt kiinnostaa eniten nämä jännitteen säätimet, eli näitä nyt on niin kuin sisällä olevia, tai tämän laturin sisällä olevia jännitteen säätimiä, ja sitten on ulkoisia, sisäisiä ja ulkoisia. Elikkä mä itse nyt, tai tässä nyt on, tässä alun perin on ulkoinen jännitteen säädi, mutta mä haluan tähän sisäisen jännitteen säätimen. Elikkä mä tilasin täältä vaan sopivaa. Mä katsoin, että mikä näistä sopii. Löydetäänkö täältä, mikä nyt tässä on alun perin. Se on varmaankin tämä, mikä tässä oli alun perin. Onko? No en tiedä. Monta johtonen tää on. 3 johtonen näköjään. Tuossa on 2 johtonen. Ei oo tuolla. Se on tämä. Joo, se on tässä, mikä tästä ei ole kuvaa, vaan tämä on se, mikä tässä on alun perin. Ilmeisesti. Eli tämä on niinku terminal block. Eli täällä ei ole jännitteen säädintä ollenkaan sisällä. No, mä halusin tähän jännitteen säätimeen sisälle, kun mä en tohon nyt ulkosta vielä jaksa alkaa laittamaan. Täällä saa semmosiakin just näitä terminal blokkeja, mihinkä saa suoraan ulkoisen laitettua. Tää lukee näistä, miten nuo tarkoittaa. Eikä vaikka tuo F1 ja F2. Niin noihin tommosen saisi suoraan laitettua. Se ulkoisen jännitteen säätimen, mutta mä nyt en semmoista halua. Mä haluan sisäiseen. Eli mennään näihin 12 voltti, eli mistä ne vetään 12 voltti? Täällä, missä lukee 12 volttia, tuolle esimerkiksi 12 volttia. Sitten me halutaan semmoisen, missä on kaikki tarvittavat terminaalit. Eli esimerkiksi tässä on tämmönen, mitä löytyy Lexuksesta ja Toyotasta. Eli mä haluan semmosen, missä on tuo Sense, eli tuo S. Ja sen avulla mä saan säädettyä sitä latausjännettä korkeammaksi. Eli tässä on Sense, sitten on sytytys ja sitten on tämä on varmaan se valo sitten. Mittariston valon laturi. No, mähän tilasin tähän sen jo. Tässä näin. eBayn ihmeisestä maailmasta. Eli vaihdetaan tämä vaan tuonne nyt seuraavaksi. Sen pitäisi mennä tänne heittämällä, kun näissä on niinku tää aika sama tämä kiinnitys näissä kaikissa. Nämähän on periaatteessa, no ne on käytännössä samoja nämä kaikki hairpinit. Näissä on vaan tää runko erilainen. Eli vaihdetaan tuo tonne seuraavaksi. Ja tässä on sisäinen jännitteen säädi, eli ei tarvitse mitään muuta tähän kytkeä sitten.
kun tämän kanssa mä olisin tarvinnut ulkoisen jännitteen säätimen. Tai tässä on se joku jännitteen säätö, semmonen oma järjestelmä on sen jeepin siellä jossain EQ:ssa, en mä tiedä mikä se hoitaa, mikä PCM vai mikä ihme se olikaan, niin se hoitaa kumminkin se. Eli tähän ei saa kovin helposti kytkettyä varmaan edes ulkosta jännitteen säädintä. Eli mä vaihan tähän suoraan tämän sisäisen vaan, ja jos mä haluan joskus tähän ulkoisen jännitteen säätimen, vaikka semmoisen mitä saa jännittä säädettyä vaan nupista, niin mä tilaan täältä vaan, täältä mennään tänne terminal blockiin ja tilataan tosta vaikka tuommoinen tai joku mikä siihen nyt sopiskaan, missä on samanlainen kiinnitys, niin joku näistä vaan sen tilalle, mihinkä saa ne 2 tarvittavaa johtoa sitten lyötyä kiinni, mikä menee sinne jännitteen säätimelle. Omasta mielestä ainakin aika turha alkaa ostamaan semmoista teholaturia, kun saa itse kasattua aika halvalla kumminkin sitten. Kostaa vaan käytetty tämmösen Heopin se varmaan kuuluu sanoa. Niin tämmösen laturi ostaa käytettynä vaan jostain autosta ja sopivalla kiinnityksellä. Ja sitten vaan ostaa siihen tarvittavat osat, niin ja huomattavastikin halvempi konstia. No se on tietenkin eri asia, jos on niin customirunkoja sun muita ja tämmösiä näin, mutta niin kuin joissain Mekmanissa sun muussa on customirunkosia, mutta jos näistä haluaa kasata sopivan, niin sen saa kyllä tehtyä ja saa 250 amperia asti näitä ainakin niin kuin valmiita jo. No joo, mutta eipä tällä kertaa nyt muuta. Morjens.